Niin, mä kokeilen tänään 7 plussaa vielä. Tosin Elia toisesta päivänä kävin kiipeilemässä ja sitten tuli pitkä plussa, niin ei tästä varmaan tule mitään, mutta... No. Joo, hyvä. Yes. Hyvä. Yes. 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 Kuostaa ihan puhelin puhelussa. Hyvä. Jalka ylös, hyvä. Mä sanon ylpeen. Laita vasen, vasen jalka, hyvä. Yes. Yes. Sitten oikein. Yes. Tosi hyvin lähti vitkeä. Yes, yes. Tosi hyvin meni. Sitten sit, jos sä saat oikein jalan siihen samalle. Tai noin. Hyvä, yes. Hyvä. Tää on mulle vaikea kaipa. Sun pitää saada sen oikein jalka ylös. Mitä? Sun pitää saada oikein jalka ylös. Ai ylös? Joo, jos ylittää sinne. Mutta eihän se mene. Hyvä. Sä saat sun pitää puhdistaa ja laittaa sen ylös. Hyvä, hyvä. Ylös, yes, yes. Yes, hyvä. Mene tosi hyvin. Siis ylätään, mutta mä oon mennyt. Tosi hyvin mennyt. Laita jalka ylös. Laita oikein jalka ylös. Siinä on tosi hyvä jalka. Oikea jalka. Puhdista, sä saat sen kyllä. Hyvä. Yes. Yes. Ja sit sun pitäis saada vasenta jalkaa ylös. Vastaan. Yes. Noin. Just noin. Ja sit oikea jalka. Nyt kunnon semmonen. Yes. Hyvä. Yes. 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 Hienoa. Onks tää punainen? Oh. Mitä sitten? Tää on taas vaikeaa. No sun pitää saada jalkoja ylös. Vaihda jalkojen paikkaa vaikka. Hyvä. Jeesus moi. Mutta... Sitten siellä on se käsi, jota just se hyvä. Niin, mutta missä on hyvä käsi, jota on näin? No siellä, siellä seinän puolella on, sun pitää saada jalkaa vielä ylös. Vasenta jalkaa ylös. Mutta jos on ihan totta, mutta sä voit ottaa tukea siitä mustasta polvesta. Niin kuin kunnetta siihen itse. Hyvä. Yes. Yes, laita jalka, yes. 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 Hyvä. Yes. Sitten laita oikealta ylös. Sitten sun pitää vähän punnata, niin siellä on kiva punainen ote sun. Mitä? Et siellä on punainen ote sun ylhäällä se edessä suoraan. Käsiote. Mutta sä oot päässyt pidemmälle, kun mitä ennen on päässyt. Niinpä. Oikeastaan tosi hyvin meni. Sun vuoro.